Kerron sinulle tällä videolla, millaista on käydä ultraäänitutkimuksessa. Ultraäänitutkimus kuulostaa ehkä oudolta, mutta ei tutkimuksessa käyntiä tarvitse yhtään jännittää. Ultraäänilaitteella voidaan selvittää monenlaisia asioita kehosi sisältä. Usein tutkitaan vatsaa, mutta voidaan yhtä hyvin tutkia myös vaikkapa kaulaa, polvea tai päätä. Tutkimukseen tullaan lääkärin lähettämänä, ja hän saa tutkimuksesta hyvää lisätietoa siitä, miten voisi auttaa sinua voimaan paremmin. Ultraääni on siitä kiva juttu, että se ei satu yhtään ja on muutenkin aika helppo tutkimus. Isä, äiti tai muu tuttu aikuinen lähtee mukaan saattajaksi ja saa olla koko ajan sinun vieressä, jos haluat. Etukäteen kannattaa selvittää, pitääkö tutkimukseen valmistautua jotenkin. Esimerkiksi vatsan alueen tutkimukseen tullessa yli 2-vuotiaan on hyvä olla syömättä 4 tuntia ennen tutkimusta ja vessassa saisi käydä vasta tutkimuksen jälkeen. Jos taas tutkitaan vaikkapa kaulaa, ei tällaista valmistautumista tarvita. Muistakaa ottaa Kela-kortti mukaan, sitä tarvitaan ilmoittautumisessa. Ilmoittautumisen jälkeen hoitaja ottaa sinut vastaan ja kohta jo makailetkin rennosti sängyllä. Tutkittavan paikan, vaikkapa vatsan, kohdalta riisutaan vaatteet pois. Saattajasi voi olla koko ajan mukana. Tutkimuksessa lääkäri liikuttaa pientä anturia kevyesti ihollasi. Anturiin laitetaan hiukan geeliä, joka on lämmintä, että saadaan parempi kuva ja anturi liikkuu kevyemmin. Anturin avulla tietokone osaa piirtää ruudulle kuvaa siitä, mitä sinun sisälläsi on. Se ei olekaan mikään tavallinen valokuva, ja muiden kuin lääkärin voi olla sitä vaikea ymmärtää. Lopuksi kaikki geelit kuivataan pois pehmeällä paperilla. Itse tutkimus kestää yleensä alle 20 minuuttia, minkä jälkeen voittekin jo lähteä. Koko käyntiin kannattaa varata aikaa noin tunnin verran. Tutkimuksen tulokset toimitetaan omalle lääkärillesi, joka sitten käy ne läpi teidän kanssa. Ellei sinne ole jo vastaanotto- tai puhelinaikaa sovittuna, niin kannattaa olla yhteydessä. Tervetuloa ultraäänitutkimukseen!